Kun saksi. Viikingit saattavat leirin haltuun. Nyt heillä on vuossa paitsi leiri, niin myöskin leiri. Linja oikealle, line to the right. Tunnustelun jälkeen molemmat puolet muodostavat linjan sekä saksit että pohjamiehet eli viikingit. Pohjamiesten riveissä Suure Eerikin poika. Seuraavana Arn Rautakoura. Kokenut taistelija. Veteraani suorastaan. Uusia voimia Erik Härkäpää. Ja sitten Joomar Karhunkaataja. Jon. Vuosien tuomaa kokemusta parrassaan ja Altti Rautaparta. Sigrid Äkäinen. Ja minun nimeni on Olavi Hirvi Tammiolka. Ei tuollainen rupusakki meitä pelota, vaikka ne veivät Leidimään ja meni takaisin rantaansa ja niihin kapisiin veneisiinsä. Björn, näetkö? Se ovat lähettäneet lapsia meitä vastaan. Niin on! Mitäköhän tässä käy? Jousimiehet, lähettäkää terveisiä! Hei! Tule! Björn, se heitti sinua tikulla. Tulee vertakin. Sattuiko? Melkein saa! Melkein! Vikingit! Jos minä etenen, seuratkaa! Jos minä kaadun, vastakaa! Ja jos minä pakenen, tappakaa! Saksi kuninkaan puolesta, for the king! Pyöristi, Holy Cross! Leidin puolesta! Ja kun puolet vetoavat itselleen tärkeisiin viikingit ahneuteen, heidän maansa on meidän maa. Jousimiehet, Kun taas Saksa käyttäkää heidän huolilla! kuninkaaseen ja jalosukuiseen neitoon. Knock! Draw! Viikinkien seisova kilpimuuri. 2 muuria, 2 Lisää kilpiä nuolia. päällekkäin suojaamassa nuolilta. Mutta antaa mahdollisuuden liikkua siinä samalla. Standing wall, eli seisova muuri. Vielä lisää! Ampukaa 5 tyhjiksi! Eli kohtuullinen suoja nuolilta, mutta kuitenkin mahdollisuus liikkumiseen. Uusi muoto Faravidilla. Heittokeihään! Javelins! Standing wall. Kannusta käsiä naivat sen sitten viikinkiä tai saksia. Kädet mukaan. Näin. Päästä itsenne, siellä ne tulevat! Kädet mukaan! Englantilaiset kulmaavat heittoaseisiin. Viikingit on voimaa. Berserkien poltteliin kirveisiin. Henkilökohtaiseen urheuteen. Eteenpäin! Äkäisestä voidaan nähdä. Se ei aina tuota mielestä. Ei kilota berserkki! Viikingit joutuvat perääntymään, jota berserkki. Björn, nimimiehen mukaan suojaa. Björn ei Persille! Mikkelä Egil. Naamioitunut pensaaksi, vaikeasti havaittavissa. Kumpi vie, saksi vai berserkki? Mitä sanoo yleisö? Viikinki vai saksi? Viikinki vie! Miten käy? Saksit, missä on saksimieliset? Osoittakaa suosiotanne! Saksien kannattajat. Ainakin 3. Entäs viikingit? Seisokaa huijana miehet ja naiset! Uusi yritys. Pidetään nuolia pikkusen sivuun. Itsemme maksamaan kuninkaamme Haraldin saita. Pitäkää linjaa! On the line! Hold your line! Viikinkien rintama